Vois yrittää uudestaan. Ei mennyt parhaiten alkuun. Mulla on stage 1 vasta täällä. Ja nää on näin vaikeet jo. No niin. Ei täällä ole vaikee. Vähän ymmärrystä ehkä, niin sitten ymmärrän kaiken paremmin. Aika vaikee. No niin. Panos melkein riitti. Hyvä sen tätä osasin käyttää näitä. Vähän enemmän haastetta, mutta aivan sama. Mitä? Yhdelläkö panoksella melkein sain koko tän zombin tuhottua? Tämä on kyllä aika helppoa, yllättävää. No ei kyllä yhtään yllättävää. No ei nyt tulee jotain siistiä tapahtumaan. Tai minä en tiedä. Aa, kun se vähän läpi tolle, joo. Kaikki läpi. Tätä peliä ei voi vetää läpi heti. Mutta ainakin alussa pikkusen läpi. Ei nyt sille vetä läpi, että kaikkia kerralla. Kun siinä on järkeä. Mut päivittäin tätä pitäisi ainakin vetää jonkin verran läpi. Kun tätä ei tarvitse miten kauhean pitkiä kuvata tästä pelistä. Jos te tarvitse kuvata kauhean pitkiä näistä videoista nytten, koska tää ei oo kauhean sellainen... Tää on sellainen chillisarja, mitä voi tulla vaikka 1000 osaa tai... Riippuu siitä, ootteko te kiinnostuneet, mutta ainakin tää on tämmönen ihan normaali perus... peruspeli. Minkä tosiaan voi päästä läpi, jos on erittäin hyvä. Ja bro. Uudestaan pitää yrittää. Näköjään tää onkin aika vaikee. Mut teillekään tehdään just se mitä te halusitte. Tuolla on hengissä olevia zombia, ei käy. Sitten tohon aletaan keskittymään. Sut ensin tuhotaan siitä ja sitten ne viimeistellään tämä air lailla, no ei. No. No tehdään se airstrikella. Tää halus airstrikella tehdä, niin tehdään se nyt airstrikella. En mä kaikkea tee airstrikella, mutta... Tehdään se nyt airstrikella. Ja sori mun ääntä, se on vähän niinkun limainen kun kurkku niinku sitä. En mä nyt sitä mä päättänyt ite, että olisiko se limainen vai eikö ollut, mutta näköjään tää on aika helppo. Kaikki näköjään kuoli.
No ainakin mä nyt aluksi tekemään tälleen, että suuri osa kuolee. Mä en nyt oikeastaan tiedä, että miten monta kuolee, mutta aikassa moni silti rippaa. Nää on kyllä ehkä tyhmimpiä zombeja ikinä. Miten tänne ylös pääsee? Siinä on mun yksi ase, mikä tuhoaa kaiken. Nice! Tästä olisi joku 10 minuuttinen. En mä nyt jaksa tehdä kauhean pitkää videota tästä, kun ei tässä tarvitse tehdä silleen kauhean pitkää videota tällä kertaa. Kyllä mä teen pitkän videon, jos siinä on aihetta, mutta en tee, jos tää on näin lyhyttä aina. Ja saapii nähdä, minkä ootte mieltä tästä uudesta pelistä. Mikä ei varmaan ole korvaamisen arvoinen, mutta ei se nyt haittaa. Mun olisi pakko kohta osua, jos mä oikeesti osun, niin oikeesti mä suutun. En mä käytä mitään airstrikea ihan oikeesti. No mä oon sille mitään, kun nää panokset vaan sinkoutuu sieltä silleen myy. Menet sieltä. Nice. Menet sieltä. Ei oo mahdollista. Tää on kyllä vaikea peli. Mä en tiennytkään. Yritetään siitä. Se ei siitä auta, vaan tästä ottaa. Sitä tosta ton jumpin. Tästä vetää. Ei mitään. Tästä vetää. Ei mitään. Tästä vetää. Ei mitään. Ette puhu. Tämä näyttää hirveän elosalta minun näköiseksi. Tuo näyttää kamalan elosalta. Anteeksi nyt vaan. Jos se ei hengitä ja se ei elä, niin sen pitäisi olla kuollut. No mä käytän airstrikin. En mä oikein tiedä, mitä käyttää myöhemmin. Mut oikeesti mä alan pelaamaan kuvaa. Se oli ehkä vähän huonompi idea käyttää joku PNP:n iStrike, jos lopulta ei saa käyttää enää mitään. Tai osaahan se käyttää, mutta vähän vaikeammaksi muuttuu peli. Tää on todellakin stupid zombies. Kattokaa nyt niitä. En ota yhtään siltä, että on syökätä meitä kimppuun. Se vähän niinku tekeekin niistä vähän niinku stupid mens. Ei oo mitään itse kunnioitusta. Kaikki vaan pitää mennä ihan rautalangasta. No tuo meni vähän ehkä huonosti, mutta no siellä on ainakin monta lisää zombia vielä. Kyllä sit kun saan tän yhden zombin tästä. No en saanut. Mietitkö saan sen nyt siitä? Ei tää vaikea.
Nyt mä haluan sutkin saada mukaan. En saanut. Täällä on liikaa zombeja, mä en halua teitä. No niin. Liian myöhään ammuin teitä. Ja muuten kun ensin taas täältä pieni tämmönen zombi ottaminen ottaa pois. Sitten suhun yrittää ampua ja saada suhun sieltä välistä yrittää vähän niinkun kimmottaa jotain. Ja sieltä. Tää on todella vaikeeta. Te ette pysty uskomaan sitä, miten vaikeaa tämä voi olla. Niin kuin mulle. Kun näiden panosten killaan aika kovaa urakkaa, mutta kyllä se on ihan todistetusti erikoisen oloinen. Kyllä mä ton saan tota pois nyt. Ei! Se on liikaa, liian vähän aikaa. Tää on aika vaikee, kun monta panosta kerralla singottaa, että saisi noin kaikki zombit tuolta pois ja tuhota, niin siinä tekee vähän vaikeamman. Meni vähän huonosti. Tässä ei tuu 10 minuutin minuutta, koska tää meni vähän huonosti. Tää on se mun vika tää. Tänään ei enää enempää vedetä ennen kuin on saatu kaikki. Toi muuten meni ihan hyvin. Nois. Nice. Ei. Siis mä menen ilmoittamaan kuvaa niitä. Katsotaan onnistuinko mä. Jos mä onnistun, mä ilmoittelen sitten huomenna. Mut nyt voisi lopettaa. Hei hei ja näkemiin. Nähdään taas Huber-tämppelin parissa.